Selvä, kiitos tästä lämpimästä vastaanotosta. Mun nimi on Petri Purho ja mä varmaan ehkä tunnetuin siitä, että mä tein sellaisen pelin kuin Crayon Physics aikana. Kaikki varmaan puhuu suomea, ettei tarvitse puhua englanniksi, vai? Jos joku ei ymmärrä suomea, niin nyt on hyvä aika sanoa siitä jotain. Okei, mun itse asiassa meinasin pitää yhden toisen luennon täällä, mutta se aihe oli silleen yllättävän kinkkinen, niin mä en saanut sit kasaa silleen mitenkään järkevästi, mitään järkevää siitä, joten teillä on nyt vaihtoehto. Mä ajattelin, että mun kolme eri luentoa, mitä voin pitää. Ja saatte valita, mikä niistä on. Mikä teitä kiinnostaa. Ensimmäinen ehdotus on, että mä pidän sen luennon, mikä kertoo rajoituksista, minkä mä oon pitänyt viime vuonna Assyillä. Minkä osa on varmaan nähnyt. Se on muun muassa YouTubessa. Se on mun, niin kuin, minkä mä mielellään pitäisin. Mun mielestä se on varmaan teillekin mielenkiintoinen. Toinen vaihtoehto, että mä voin puhua Crayon Physics Deluxesta ja sen ongelmista ja siitä pelistä, siitä prosessista. Ja sitten kolmas vaihtoehto on, että mä selostan muista peleistä, mitä mä oon tehnyt Crayon Physicsin lisäksi. Ja kerron niistä. Kaikki kolme. Ja mun pitää itse sanoa ihan niin kuin tälleen alustavasti, että jos te olette täällä niinku tekemässä pelejä tällä hetkellä, niin se pelien tekeminen on paljon kriittisempää ja tärkeämpää teille kuin mitään, mitä mä voin sanoa. Eli sen puolesta niin mun mielestä voitaisiin lopettaa tähän näin, että voisitte siirtyä ja tehdä pelejä, koska se ihan oikeasti on teille parasta, mitä te voitte niinku tehdä pelien tekemisen. Niin kun jos te haluatte oppia tekemään pelejä, niin se on parasta, mitä te voitte tehdä, on tehdä pelejä. Se, että joku kertoo teille, mitä niitä pitäisi tehdä, niin sillä ei ole mitään arvoa ja mitään hyötyä verrattuna siihen, jos te teette pelejä. Mut, koska mä oletan, että tällainen järjestely ei käy, niin saatte valita jonkun näistä kolmesta vaihtoehdosta. Ykkönen. Kellään mitään sitä vastaa? Tuli hyvä luento, että mitä mä oon nähnyt. Joo. Sä oot nähnyt sen, niin. Okei. Se on mitään jännä, mä en ole ikinä antanut sitä suomeksi. Mitään näistä luennoista mä en ole ikinä pitänyt suomeksi. Nämä kaikki vähän, tästä voi olla hyvin mielenkiintoisia. Mutta mä yritän näyttää eri pelejä, niin se ei välttämättä ole ihan tismalleen sama. Kukaan ei protestoi. Okei. Mennään siis rajoituksille. Mä yritän tehdä tämän mahdollisesti suomeksi. Tämä voi olla vähän hankalaa mulla, mutta mä yritän parhaani. Tässä on, siis, tulee olemaan kaksi osaa, mutta siis voisin ottaa kellon, niin mä tiedän milloin lopettaa. Kaksi osaa. Ensimmäisessä osassa niin mä mahdollisesti selostan vähän asioista tai niinku ajatuksia, minkä takia mun mielestä rajoitukset on yleisesti hyviä pelien tekemisessä. Sitten toisessa osassa niin mä näytän esimerkkejä siitä, miten niitä on käsitelty ja käytetty. Ja se, miten tää etenee on, mä kerron teille mun näkemyksen siihen, miten usein mun luomisprosessit on mennyt ja miksi rajoitukset yleensä on hyviä siihen. Yleensä mitä tapahtuu on jotain tällaista ihan mahtavaa uutta ilmestyy jostain ihan tyhjästä, mitä kukaan ei näe, mistä se on aikaisemmin tullut. Se voi olla joku peli tai se voi olla elokuva, voi olla demo, käytännössä mitä tahansa, joku biisi. Ja kaikki luovat harrastelijat siltä alalta intoutuu ihan suunnattomasti siitä, että tämmöinen uusi juttu on tullut, ne saa inspiraatioon ja ne haluaa tehdä jotain. Yleensä vähän sen inspiraation pohjalta jotain hyvin vastaavaa ja saman tyylistä. Tässä on kuva luovasta ammattilaisesta, joka haluaa tehdä siististä jutusta oman versionsa, mutta hyvin pienellä muutoksella. Ja mitä yleensä käy tässä tapauksessa, tai tällaisessa tapauksessa on, että siinä luovassa prosessissa niin
siinä sisällä kun ollaan, niin sä ajattelet, että sä teet jotain ihan uutta ja erilaista. Kun sä muutat avaruussotilaat niin örkeiksi, niin se peli muuttuu ihan kokonaan. Ja sä luulet, että sä teet jotain ihan tyystin uutta ja luovaa, kun sä teet itse asiassa todellisuudessa teet tosi pieniä muutoksia asioihin. Yleensä hyvin kosmeettisia muutoksia asioihin. Ja mitä tulee tapahtumaan on, että sen jälkeen kaikki ne, ketkä on sen luomisprosessin ulkopuolella, niin niille on aika selkeät, että sä oot vaan ottanut Dune 2 ja korvannut siihen örkkejä ja velhoja ja sit sä kutsutit Warcraftiksi ja sit se on niinku olevinaan mukamassa jotenkin uusi juttu, mutta todellisuudessa on aika hyvin pitkälti sama asia. Ja sit kun riittävän paljon tällaisia kopioita tai niin voi olla erinäköisiä termejä, niin voi kutsuta klooneiksi tai voi olla satiiri, kunnianosoitus, tai on saanut inspiraation siinä. Sitten kun on tullut riittävän paljon erilaisia esimerkiksi pelejä, jotka kopioi Dune 2, niin sen jälkeen meillä on genre ja sitä sen sijaan, että aletaan kutsua niin Dune 2 klooneiksi, niin sitten kutsutaan tosiaikaiseksi strategiapeleiksi. Tai tämä on vaikka kuin Doom-kloonit. Ei enää puhuttu Doom-klooneista, vaan alettiin puhua first person shootereista. Mario-kloonit on muuttunut platformereiksi. Mutta se tapahtuu. Sitten sen yleensä tarkoittaa sitä, että silloin kun puhutaan asioista niillä termeillä, niin niihin on tietyt sellaiset oletukset, mitkä kuuluu siihen genreen. Eli mitä kuuluu olla niin kuin tosiaikaisessa strategiapelissä. Sitten yleensä tulee hyvin putkinäköistä, että jos tehdään tosiaikaisia strategiapelejä, niin sitten se vaatii, että siinä on resurssit ja se vaatii, että pystyy keräämään ja on harvestereet ja muuta, mikä ei todellakaan pidä paikkaansa, mutta se muuttuu hyvin, hyvin putkinäköiseksi ajattelu mun mielestä sen jälkeen. No, mutta se kysymys on siitä, mistä tämä alkuperäinen tosi siisti ja makea juttu tuli, eli niin kuin tästä esimerkkitapauksessa, mistä Dune 2 alun perin lähti liikkeelle, tai mistä se tuli, niin mä nyt en voi antaa mitään absoluuttista totuutta, ja tämä on vaan niin kuin mun yksi ajatus, miten niin kuin tällaiset asiat saattaa tulla ilmoille. Mä oon huomannut sen omissa peleissäni, että se on jo yleensä saattanut vaikuttaa asioihin. Se yleensä lähtee siitä, että jos onnistuu piilottaa ne, niin kuin, mistä sen on ripannut sen pelin, niin sitten se tuntuu hyvin originaalilta, koska se on hyvin vaikea luoda mitään tyhjiössä, joten kaikki, mitä me tehdään, on saanut vaikutteet muualta. Mutta jos sä pystyt tavallaan piilottamaan ja sä et näe ihan suoraan, mistä ne vaikutteet on tullut, niin se muuttuu paljon omaperäisemmäksi. Eli tässä on esimerkki, miten tämmöinen prosessi voisi mennä. Meillä on tässä devaaja, joka on nähnyt jotain tosi makea, että se haluaa tehdä oman juttusa siitä. Mutta sillä on ongelmia. Sen ongelmat on se, että sillä on rajoituksia. Sen rajoitukset on se, että sillä ei ole esimerkiksi riittävän paljon aikaa tai rahaa tai työkaluja tai edes niin kuin kykyä tehdä sellaista peliä, mitä se on halunnut tehdä. Ja se hakkaa päätä seinää, koska se kiroaa niitä, että jos sillä olisi nää, niin se pystyisi tekemään sen, mitä se haluaa tehdä, mutta se ei pysty, kun ne on, niin saatanan rajoitukset on tiellä ja estää tekemästä näitä. Niin. Mutta se ei ole kuitenkaan mikään tyhmä devaaja, joten se tajuaa, että se voi käyttää niitä rajoituksia, mitä sillä on, hyväkseen. Ja se tajuaa, että se ei välttämättä pysty tekemään sitä, mitä se haluaa tehdä, mutta se tajuaa, että ne rajoitukset, mitkä sillä on, niin mahdollistaa sen tekemään muita asioita, mitkä muuten ei olisi mahdollisia. Ja se menee tällaisen rajoitusten sokkelon läpi. Ja se lopputulos on, vaikka se on saanut inspiraatiota jostain olemassa olevasta jutusta, on se, että sit on hyvin vaikea nähdä sitä alkuperäistä lähdettä, koska sillä on rajoitukset, mitkä on pakottanut sen löytämään uusia ja elegantteja ratkaisuja sen sijaan, että se ottaa valmiiksi olevat ratkaisut siitä, mitä se on kopioimassa. Mä nyt en ole ihan varmaan mun mielestä esimerkiksi niin kuin Dune 2 tapauksessa, niin no itse asiassa mä voin mainita sit myöhemmin, mistä sen, siinä ei ollut niin paljon rajoituksia, mutta siinäkin oli aika paljon kuitenkin. Muutamia esimerkkejä filmipuolelta tai elokuvista. Ranskalaisen Uuden Aallon elokuvat lähti alun perin liikkeelle siitä, että ranskalaisilla elokuvan tekijöillä niin ei ollut riittävästi rahaa tai kokemusta tai edes niin kuin mahdollisuuksia tehdä elokuvia, mitä ne ihan noin, mitkä oli niin kuin jotain Hitchcockin elokuvia
muita Hollywoodin studioleffoja. Mutta ne halusivat silti tehdä elokuvia, joten ne päätti ottaa vaan kameran ja sitten mennä kuvaamaan Pariisin kaduille ja kuvasi kavereita ja niiden kämpis. Ja sitten siitä syntyi uusi tyylisuuntaus, joka on vaikuttanut hyvin paljon esimerkiksi niin kuin Tarantinon elokuviin. Toinen tapa, miten voi tehdä jotain uutta, on se, että sä otat inspiraation jostain muualta, kuin, jos sä teet pelejä, niin otat se jostain muualta kuin peleistä. Esimerkiksi elokuvista. Ja ymmärtääkseni Dune 2 kohdalla niin otti inspiraation Photoshopista. Photoshopin interface oli se, mistä ne sai sen inspiraation siihen peliin. Eli ne ei ottanut sitten peleistä, vaan ne otti työkaluista sen inspiraation ja lähti siltä pohjalta tekemään Dune 2. Mikä näkyy Dune 2, koska se käytti sitten, ei ole tämän päivän standardia, mikä äänettömän hyvä. Mutta se kuitenkin mahdollisti niille sen pelin, mitä ei ollut silloin vielä sellaisenaan pelattua. Niitä kyllä tosin oli, mutta... jos te otatte inspiraatioita elokuvista, niin yrittäkää ottaa jotain sellaisia vähän omaperäisempiä elokuvia. Älkää tehkö Alienista tai Private Rainista. Sitten on tehty aika paljon pelejä. Ja jos te katsotte tietokonepelien historiaa, niin se on hyvin mielenkiintoisesti ollut tähän päivään asti täynnä kaiken näköisiä rajoituksia. Mitä me yleensä unohdetaan tänä päivänä, että nämä rajoitukset on ollut. Niin graffatehot on rajoittanut se, että silloin alun perin ei ole pystytty tekemään älyttömän suurella resoluutiolla pelejä. Ja sitä kautta on syntynyt pixel artti, mikä on tänä päivänä niin sanotusti tyylisuuntaus. Mikä on alun perin johtunut ihan siitä, että ei ole pystytty tekemään asioita. Samalla tavalla koodauspuolella aika paljon asioista on muodostunut siitä, että ei ollut riittävästi tehoja, niin se on johtanut hyvin mielenkiintoisia algoritmeja tai muistia. Ja yksi tänä päivänä erittäin paljon myös vaikuttava tai edelleen vaikuttava rajoitus on se, että käyttöliittymä ja kontrolleri on semmoinen rajoitus, mikä on todella paljon siellä. Mun mielestä yksin peli on myös rajoitus, vaikka sitä ei välttämättä osaa ymmärtää, mutta alun perin, jos mietitte, niin pelit ennen tietokonepelejä oli suurimmaksi osaksi kaksin pelejä tai monin pelejä, niin kuin lautapelit. Ja tietokonepelit on vihdoin viimein niin kuin mahdollistanut sen, että yksin pelit on jotain muutakin kuin pasianssi, ja niissä voi olla jotain muutakin sisältöä. Ja se rajoitus on itse asiassa tuonut aika paljon, niin kuin jos mietitte, mihin pelit on mennyt siitä monin pelisuunnasta, niin se on aika paljon yksin pelirajoituksen ansiota. Tai rajoituksen tai mahdollisuuksien ansiota, että se on yksin peli, se on miten sen katsoo. Ja se itse asiassa onkin varmaan niin kuin kriittisin asia, että sen sijaan, että katsoo rajoituksia, niin kannattaa katsoa niitä mahdollisuuksia, että mitä pystyy tekemään sen tähden, että on tällaisia rajoituksia. Mä näytän teille muutamia esimerkkejä peleistä. Ellei jollain ole jotain kysymyksiä tähän väliin. Tai kommentteja. Saa vapaasti avautua. Okei. Mä näytin sen Assy-videossa aika paljon pelejä, mitkä hyödyntää pikseligraffaa erilaisilla tavoilla, joten mä skippaan sen osuuden. Tai itse asiassa mä haluan näyttää Standard Pitsin, koska mun mielestä se on makea peli, joka hyödyntää sitä. Eli tää on Mark Johnson tekemä peli, jonka nimi on Standard Pits. Tää on hyvin pienen resoluution peli. Tää on varmaan joku 48x32. On ehkä vähän enemmän, 64, 48, jotain sellaista. Sä kontrolloit yhtä pikseliä tässä. Tää pyörii jotenkin uskomattoman hitaasti. Sitä pyörii näin hitaasti. Mutta se mitä Mark Jones teki tämän pelin kanssa oli se, että se tajus, että koska sillä on tällaiset rajoitukset, se ei voi tehdä hirveän, tai sen piti itse asiassa tehdä, sillä oli annettu tehtävän annokset, sen pitää rajoittaa peli, että siinä on hyvin pienet pikseli tai pieni resoluutio.
Niin se, mitä tästä pelistä syntyi... on semmoinen, että se hyödynsi sitä sille, että se teki ihan käsittämättömän ison maailman, missä on jokainen huone on käytännössä erinäköinen toisistaan ja jokaisessa näissä on visuaalisesti mielenkiintoinen luukki. Ja tämä maailma on siis tosi iso ja hyvin mielenkiintoisen näköinen paikka. Ja jos Mark olisi joutunut tekemään tämän pelin silleen, että sillä olisi ollut isompi resoluutio, että se olisi joutunut käyttämään isompaa resoluutioa, niin se olisi todennäköisesti johtanut siihen, että sillä olisi mennyt paljon enemmän aikaa per yksi ruutu, mikä olisi taas johtanut siihen, että sit se olisi halunnut käydä optimoimaan sen käyttämäänsä aikaa. Ja se olisi taas todennäköisesti johtanut siihen, että tämä peli ei olisi läheskään niin siisti kuin se on nyt. Mut joo. Siinä on mielestäni mielenkiintoinen esimerkki siitä, mitä voi tehdä sille, kun ajattelee, mitkä on rajoitukset ja mitä sille pystyy tekemään. Mä ajattelin, että mä näytän seuraavaksi muutaman pelin, missä on, tämä on mielestäni ihan mielenkiintoinen rajoitus, mikä on vähän, turhan vähän käytetty. Mutta yleisesti, kun puhutaan pelien tekemisestä, niin ajatusmaailma on siitä, että sä alat tekemään peliä, mikä on ehkä joku niin kuin 8 tuntia kestoltaan tai 4 tuntia tai useampi tunti. Mutta jos sä rajoitat itse silleen, että sä ajattelet, että okei, mä teen pelin, mikä kestää esimerkiksi maksimissaan 2 minuuttia, niin minkälainen semmoinen peli on. Tai mä teen yhden pelin, mikä on vaan niin kuin tarkoitettu, että sit pelataan yhden kerran, niin se on siinä. Mielestäni erittäin mielenkiintoinen peli on tämmöinen kuin Jesse Wenbrocksin tekemä Execution. Tämä on vähän vanhempi peli, koska tämä varmaan on 2009 vuodet. Hyvin yksinkertaiset ohjeet. Sun teoilla on... Mikä on consequences suomeksi? Vai seuraamuksia? Kiitos. Pitää tehdä oikein. Eli se kontrolloi sniperi tai tarkka ampujaa ja tässä on henkilö, joka on, tai ihminen, joka on sidottu tällaiseen paaluun. Ja se voi ampua lähinnä pistoolilla. Ja jos tämän henkilön ampuu, niin se kuolee ja sä häviät. Mikä ei sinällään niin kuin tässä vaiheessa tämä ei vielä hirveän mielenkiintoista. Tämä mielenkiintoinen osuus tässä pelissä on se, että nyt kun sä käynnistät tämän pelin uudestaan, niin se on liian myöhäistä tulla tässä vaiheessa. Sä aloitat tämän uudestaan, tämä henkilö on edelleen kuollut. Niin sä et voi tehdä mitään muuta kuin hävitä tässä pelissä. Periaatteessa. Se tapa, miten tämän pelin voi voittaa, on se, että sen sijaan, että ampuu ton henkilön, niin sun pitää lopettaa sen pelin pelaaminen, painaa eskiin ja sulkea se peli, ja sit sä voitat. Ja sit se ilmoittaa sulle, että sä oot voittanut. Mut nyt se on myöhässä tässä vaiheessa. Peli ei voi enää päästä läpi. Mikä on mun mielestä hyvin mielenkiintoinen konsepti, että sen sijaan, että ajattelet, että sä teet niinku iso peli, niin mitä jos sä teet niinku mahdollisimman rajaat itses mahdollisimman pieneen tilaan. Toinen mielenkiintoinen peli on Steven Lavellin Rara Racer. Eli tää on tota autopeli, missä mikä näyttää siltä, että tää on niinku let's play video YouTubessa siitä. Eli mä kontrolloin nyt tätä autoa tässä tällä hetkellä. Pyydän anteeksi, että mä oon hyökkäämänen tässä pelissä. The current design is pretty snazzy, I think.
find myself unable to judge whether this would be more irritating or relaxing if there was a multiplayer mode added. You might as well just have made this game a quick and play. Not that there's anything wrong with that. I find myself unable to ascertain quite what exactly he needs sodium through. Okay, this game is just too hard. Thanks for tuning in, guys, and I'll see you. Tämä on mielestäni mielenkiintoinen peli siinä suhteen, että on niin kuin, tavallaan tosi huono peli, minkä se on tehnyt. Mutta sitten koko pelin idea on tavallaan myös se, että se niin kuin demonstroi sen, mikä ero on siinä, että sen sijaan, että sä katsot videon niin kuin YouTubesta Let's Play ja sillä erolla, että sä oikeasti pelaat sit peliä. Eli tässä on niin kuin, sä tavallaan oikeasti pelaat sit peliä, mikä on niin kuin YouTube Let's Play -video, mutta se on silti hyvin erilainen kokemus kuin se, että sä oikeasti pelaisit sit peliä. Tässä tapauksessa mun mielestä paljon mielenkiintoisempi kokemus kuin oikeasten pelin pelaaminen, se, että se on feikattu Let's Play-video. Toinen mielenkiintoinen peli, mikä on sellaista klassikko tässä aiheessa, tai vähän vanhempi, se on You Have to Burn the Rope. Klassikko siinä suhteessa, että mitä voi niinku tehdä pienen pelin tai lyhyen pelin. Tämä on itse asiassa niin mielenkiintoinen peli siinä suhteessa. Tämä on tosi, joo. Joo. Siis tämä on niin kuin hyvin mielenkiintoinen kokemus pelata tätä peli eikö kerran, koska tämä muistuttaa monesta nykyisestä pelistä, niin kuin, missä sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään, tai missä ei mitään muuta kuin putkea, niin sanotusti. Mutta se ajatus siitä tosiaan, että ei niinku välttämättä pelin pituus ei tarvi olla mikään ihan älyttömän massiivinen, että sillä on jonkunnäköistä arvoa. Siis voisin näyttää yhden pelin, minkä mä tein aikana. Nyt on
4 minutes and 33 seconds of uniqueness. Tämä on hyvin minimalistinen peli. Tämä pohjautuu semmoiseen... Tämä oli Game Jam-peli vuodelta 2009 Global Game Jamista. Ideana mun mielestä teema oli, että as long as we have each other, we will not run out of problems. Tai joku vastaava. Ja tämän pelin idea on, että tässä ei mitään muuta kuin, että sun pitää ottaa 4 minuuttia 33 sekuntia, ja sitten sä voitat tämän pelin. Ja toi valkoinen baari tuossa osoittaa, kauan tässä kestää ennen kuin tämän pelin tulee voittamaan. Mut sun pitää olla ainut henkilö maailmassa, joka pelaa tätä peliä. Nää 4 minuuttia 33 sekuntia. Jos joku muu käynnistää tämän pelin tällä hetkellä, niin sitten tämä peli sulkeutuu ja menee pois. Tämän toinen inspiraatio tähän on John Cagein 4 minuuttia 33 sekuntia biisi, joka on hieno musiikkiteos, joka on hiljaisuutta 4 minuuttia 33 sekuntia. Jota on esitetty useissa konserttisaleissa ympäri maailman. Ja tämän pelin niin kuin tavallaan osa tämän idean olisi, yleensä sanotaan, että peleissä pitää olla jonkunnäköinen interaktiivinen elementti. Ja tässä on peli, minkä ainut interaktiivinen elementti on tavallaan se, että sä käynnistät sen. Se on mitään muuta tehtävistä. Me ei välttämättä tarvitse katsoa tätä loppuun asti. Se ei ole niin jännittävä sun lopetushuipentuma, mutta voitte testata, jos sä saat fiilis. Toinen ihan mielenkiintoinen tapa lähestyä niin kuin kans pelien tekemistä sen sijaan, että tekee pikseligraffaa, niin on se, että päättää tietoisesti tehdä niin kuin erittäin kämästä graffaa ja hyödyntää sitä. Drill Killer on osittain siihen liittyvä loistava peli. Saakohan tästä full screen. Ei varmaankaan, ellei readme sulla. Joo, ei. Okei. Drill Killer on jännittävä peli. Näyttäis te lukea ton tekstin? Sitten tuo ensimmäinen interaktiivinen elementti. Pitää valita, mihin juoksaa. Tää on niinku, tässä on vaan lähinnä epämääräisiä pikkupelielementtejä, joissa voit valita ja suurimmaksi osaksi nämä valinnat johtaa kuolemiin erinäköisillä tavoilla. Mielenkiintoinen peli siinä suhteessa, että on yllättävän paljon kontenttia siihen nähden, miten käämäisellä graffalla on onnistuttu tekemään. Se on yllättävän mielenkiintoinen siinä suhteessa. Toinen peli, mikä ehdottomasti hyödyntää tätä Shit Game. Ää...
tämä myös hyödyntää toista erittäin loistavaa rajoitusta, nimittäin se, että jos sä et osaa koodata, niin sen ei tarvitse estää sua tekemästä pelejä. Okay. Eli tässä pelissä on semmoinen vähän niin kuin platformeri, mutta Mark Jones, joka teki tämän, niin sillä oli buki sen platformeri-enginnästä. Jos sä hyppäät jonkun platformin sisään, niin se menee automaattisesti päälle. Ja sen sijaan, että se olisi ollut niin kuin, että okei, mun pitää fiksata tää, niin se teki siitä peli-featurein tähän peliin. Eli esimerkiksi peli A. Peli ei voi päästä läpi, ellei käytä tätä ominaisuutta. Nämä musat on ihan loistavat kanssa. Ah. Okei, okay. Tää keskittyy. Jos me voin lopettaa tai näyttää loppuun ihan tämmösen mun mielestä loistavan pelin, minkä osa teistä on varmaan ehkä nähnytkin. Jos te ette nähnyt, niin tää ehdottomasti. Jos joku ei ole nähnyt, niin tää ehdottomasti se arvona. Tää oli kans tehty Game Jamis, nimi Sissy's Magical Ponycorn Adventure. Ja se kaveri, joka teki tämän Ryan, en muista sen läsnä niin sukunimeä, mutta sillä oli sen 5-vuotias tytär, jonka se otti mukaan pelijamiin, ja sen tytär teki sen pelin käsikirjoituksen ja graffan, ja sitten se teki pelin sen pohjalta ja ääninäyttelyn kanssa. Cassie 5 vuotta ja Ryan 33 vuotta.
Joo, eli tässä on, mulla on, kyllä muitakin pelejä, mutta mä luulen, että teidän aikaa paremmin käytetty, jos te teette pelejä, kun katsotte mua demoamasta, niin jos siellä on jotain kysymyksiä, niin mä voin vastata tähän väliin. Joo. Nämä pelit. Mun mielestä kaikki pelit, mitä mä näytin, on Freeware-pelejä, eli ne on saatavilla. Mä voisin pistää ton listan johonkin. Onko jotain semmoista saittia, joka, siis näähän on enemmän niin kuin melkein interaktiivista taidetta kuin varsinaisia pelejä. Että kerääks joku sivusto näitä? No useampikin, mutta no itse asiassa mä voisin näyttää. Tää on nyt uusi saitti, mikä on avautunut, mikä on toistaiseksi ollut hyvä. Klassiset kaksi on indiegames.com, mutta tää on nykyään enemmän uutisia peleistä kuin pelilistauksia. Toinen, mikä on vähän enemmän aktiivisempi, on tixourset.com. Tääkin on enemmän nykyään uutisia kuin itse asiassa pelejä. Mun tämänhetkinen lemppari on semmonen kuin friendiikamegame.es, mikä on ton Terry Cavanaughn pyörittämä saitti. Tänne tulee, nämä pelit on vähän epämääräisempiä ja enemmän kokeilullisia ja mielestäni mielenkiintoisempia myös. Eli noin, niin kuin, jos haluaa pysytellä mukaan. Sitten suosittelen myös seuraamaan, mitä GDC on semmoinen kuin Experimental Gameplay Workshop. Workshop. Niin. Tämä on niin kuin joka vuotinen tapahtuma. Niin täältä tulevat tai täällä esillä olevat pelit on yleensä aika mielenkiintoisia. Niitä pitää vähän kaivella, että niitä löytää ne pelit, mitä tuolla on ollut esillä. Niistä on artikkeleet, mitä on kirjoitettu. Paljon voimakkaampia taideelämyksiä tässä nyt on tullut kuin mitä mun elämäni ainoassa kiasma käynnissä. ehkä mediankin olisi niin kuin aika kiinnittää huomiota tällaiseen. Että itse asiassa kyllä jonkun verran on ollutkin. Niin kuin kyllä on pelejä, ne on päässyt johonkin museoihinkin osittain. Ei se ole sinällään ihan niinku. Mut kiitos, että kutsut niitä taide-elämyksiksi. Se on mielestäni hienoa, että tunnustetaan tai niinku koetaan sellaisiksi. Jos kellään mitään muuta kommentoitavaa tai kysymyksiä. Joo. Ja mitä sä itse oot puuhailu, anteeksi, mitä olet itse puuhailu viime aikoina, onko jotain suurta peliprojektia vireillä tai? No, mulla on itse asiassa muutama pienempi peliprojekti, mitä me ollaan puuhailtu. Sen sijaan, että mulla olisi mitään yhtä isoa, suurempaa. Mä oon kaverin kanssa vielä edelleen tekemässä Jesus vs. Dinosaursia, mikä on kaksin peli, missä rakennetaan autoja. Mä voin näyttää sen ehkä niinku tän ulkopuolelle, jos joku haluaa nähdä sen tai pelata sen. Kannattaa kysy mikin kautta. Pääset virallisesta listaa. Ei kysy, minkälaista on indie-devaajan elämä, että onko se sellaista, että kannattaa haaveilla. Riippuu mitä haluaa tehdä. Se vaatii aika paljon motivaatiota itseltä, että pystyy tekemään pelejä silloin, kun ei ole kukaan, joka määrää niitä. Se vaatii aika paljon luottoa myös niin kuin omiin juttuihinsa silloin, kun ei ole ketään muuta, ketä syyttää siitä, että ne ei toimi. Se on mielenkiintoista. En välttämättä suosittele kyllä. Jos ei nyt ole muuta niin sanotusti virallisia kysymyksiä, niin mä voin kyllä vastailla mielellään. Niin. No sä sanoit, että pelien tekeminen itse asiassa on niin parasta, mitä voi tehdä. Mutta jos joku nyt kiinnostuisi hirveästi pelien tekemisestä, niin mitä sä niin kuin, semmoiselle, joka ei niin kuin, osaa vielä mitään, mutta on hirveän kiinnostunut, niin mitkä sun mielestä olisi keskeiset asiat, mitä sä semmoiselle ihmiselle sanoisit? Uh,
riippuu aika paljon ihmisestä. Mun mielestä koodaaminen on semmoinen asia, mikä kaikkien pitäisi oppia, mikä pitäisi opettaa peruskoulussa. Mielestäni koodaaminen ei pelkästään niin pelien tekemisen tähden, vaan niin yleisesti niin on äärettömän hyödyllistä. Ja tänä päivänä se ei edes ole läheskään niin vaikea, kun se on aikaisemmin ollut. Koodikielet on paljon helpompi lähestyä, ei tarvi mennä niin syvälle koodipuolella. Mut koodipuolella on taas sit se ongelma, että sit jos alkaa kiinnostua koodaamisesta, niin yleensä se itse pelipuoli jää vähemmälle ja kiinnostuu enemmän niin koodaamisesta, eikä tajua, että pelien tekeminenkin on niin kyky, mitä pitää opiskella, ja pelisuunnittelu on erittäin konkreettinen kyky, mikä saa liian vähän huomiota. Mahtava soittaa. Toinen, että jos niinku kiinnostaa sen sijaan, että jos koodaaminen tuntuu edelleen niinku liian haastavalta projektilta, niin mä suosittelen lautapelien tekemistä. Et jos tuntuu siltä, että niinku pelien tekeminen sellaisenaan niinku tietokoneella on liian vaikea, niin lautapelien tekeminen on erittäin hyvä tapa opiskella. Lautapelien tekeminen myös sellaisille ihmisille, ketkä osaa koodata, on äärettömän hyödyllistä, koska siinä kun käyt pelaamaan lautapeliä, niin siinä huomaa saman tien, jos se peli ei toimi ollenkaan. Siinä, jos koodaa peliä, niin se voi kestää yllättävän pitkään ennen kuin tajuaa, että se ei todellakaan toimi. Ja se iterointinopeus, mikä lautapeleissä tapahtuu, se kun niin kuin testaa ja pelaa porukassa, on käsittämättömän nopea, koska se voi olla silleen, että okei, nämä säännöt ei toimi. No mitä jos me muutetaan tämä sääntö? Okei, kokeillaan uudestaan silleen, että tämä maksaa 5 tällä kertaa. Et suosittelen ehdottomasti kokeilemaan. Se on valitettavasti vaatii yleensä pienen porukan, millä niitä pystyy testaamaan, mutta täällä tuntuu olevan väkeä, ketkä on kiinnostunut. Niin suosittelen erittäin lämpimästi. Ja niitä lautapeliä ei tarvitse olla kauhean kaksisia, siis eikä kannata alkuun panostaakaan niin tuotanto-arvoihin. Että parempi, että tekee A4-osista ja tulostaa jotain ja leikkelee paperista jotain läpysköä ja käyttää muiden lautapelien nappuloit ja noppia. Niin se on hyvä tapa lähteä liikkeelle. Mut joo, jos ei ole muita kysymyksiä, niin kiitos, että jaksoit kuunnella, ja mä toivon, että palaatte tekemään pelejä, koska se on paljon hyödyllisempää kuin varmasti, mitä te olette tästä saaneet. Kiitos.